Se tarkoitti sydämiä vaan kädellä. Ja silloin kun vedetään käsillä, ruvetaan koukistaa jalkoja ja sitten kun kädet menee eteen, niin pois. Eli se rytmi on tämmöistä. Koukkuun ja kuhkuun. Ja sitten ollaan suorassa riulta. Ja täällä pysähdään. Ja silloin kun vedetään käsillä, niin vielä kolmas niin nostetaan pää, hengitetään sisään. Ja sitten kun kädet menee eteen, niin painataan kasvot eteen. Ja puhalletaan. Ja polvia ei vedetä vatsan alle. Ilkkaa ulospäin, jalkaperä ulospäin. Tämä menee hyvin, tää jalka. Tuo toinen ei nyt samalla tavalla. Suoraan se hyvin.